Joo, eli nyt meillä on tuossa nauhoitus päällä ja jatketaan tuosta edellisestä, eli jäätiin tuonne sieniin. Ja minkälaisia tuotteita sienistä voi tehdä? Tietysti tämmöiset kuivavalmisteet on yksi, mitä eniten sienissä hyödynnetään ja niitä jatkojalostetaan, koska ne on helppoja ja ne soveltuu niin kuin monenlaiseen käyttöön tämmöisenä niin kuin tai tämmöisenä valmisruokina ja nämä erilaiset keitot, piirtelöt, erilaiset risotot esimerkiksi voi olla sellaisia. Toki niin kuin sienijauheet sinänsä on myös sellaisia, jotka on nyt markkinoille lyömässä omaa asemansa. Siellä esimerkiksi on saaneet aika ison rahoituksenkin yksi yritys, jossa he hyödyntää tuon herkkusienen tällaisia sivuvirtoja herkkusienen viljelystä. Eli siellähän kun kauppakunnostetaan tietysti niitä herkkusieniä viljelyn kautta, niin sieltä sitten jää esimerkiksi sienenjalkaa ja kenties helttoja, lakin osia. Ja he fermentoi ne ja sitten tekee niistä tämmöisiä umamisienijauheita. Ja siellä on miljoonan rahoitukset nyt tämä yritys saanut. Ja tosi mielenkiintoinen sinänsä, koska itse asiassa sienen fermentointi voisi olla aika helppokin tehdä, että yleensä yksinkertainen on kaunista ja sillä saavutetaan sitten tulostakin, koska se prosessi voi olla niin kuin yksinkertainen ja se ei vie hirveästi sitten niin kuin työaikaa eikä myöskään raaka-aineita. Se on helppo ja halpa toteuttaa. Mutta tosiaan sienijauheiden puolella tietysti luonnonsienissä meillä on myös mahdollisuuksia, että meillähän tämmöistä umamin makua löytyy erityisesti herkkutatista ja sitten siellä on toi suppilovahvero, jonka satokausi vielä on menossakin ja niin sitten kun me sen kuivattamisen kautta sitä sientä tiivistetään, niin tietysti se umamin maku myös siellä tiivistyy. Et kuivatuksessa vain poistetaan vesi sieltä. No sitten sienisuola valmisteet on yksi, joita voi tehdä kahdella eri tavallakin, eli voidaan tehdä ensin kuivatuotteet ja sekoittaa ne keskenään, mutta kaikista parhaimman maun sieltä sitten saa sillä tavalla, että se suola, esimerkiksi karkea merisuola ja sitten se sieni yhtä aikaa kuivataan, jolloin siellä tapahtuu tämmöinen osmoottinen reaktio, eli sienestä siirtyy nesteitä sinne suolarakeen sisälle ja päinvastoin taas sitten suolaa siirtyy sinne kuivattavan sienen sisälle ja silloin se maku on niin kuin tasalaatuisempi ja se maku tulee vahvemmin esille myös sitten siinä suolavalmisteessa. Toki voisi ajatella, että sienisokerit on myös sellaisia, joita voisi tehdä. Meillä esimerkiksi on tämmöisiä niin kuin kantarelli, jossa on erittäin niin kuin mielenkiintoinen makumaailma ja se soveltuu myös tämmöisiin makeisiin tuotteisiin, no vaikkapa ihan marmeladimakeisiin, mutta siitä voisi ihan hyvin tehdä tämmöistä sienisokeria, jota voisi käyttää sitten tämmöisten makeiden ruokien tai jopa sitten siellä korostamaan suolan vaikutusta lisäämällä vähän sitä kantarellisokeria ihan vaikka kastikkeisiinkin. Että tämä suola ja sokerin kompo on semmoinen, jota kannattaa hyödyntää ja ne korostaa toisiaan ja määrät tietysti ratkaisee, että minkä tyyppinen maku sitten se kokonaisuus on. No sitten on nämä sienikeitot ja kastikkeet, joissa tuossa kuvassakin on, joista sanonkin, että ne on yksi semmoinen, jota on jo tuotteistettu, mutta toki tilaa on nimenomaan meidän näillä luonnonsienillä. Meillä kuitenkin niin kuin näitä viljeltyjä sieniä on tuotteistettu hyvin, koska niissä saatavuus on hyvä, että näähän niin kuin tuottaa satoja tuhansia kiloja sen sadoista tuhansista kiloista voidaan puhua esimerkiksi vuosituottona, tai siitake, tai osterivinoukas, joita tuotetaan siis Suomessa. Ja näistä löytyy esimerkiksi tuosta siitakkeestakin niin paljon tämmöisiä hyviä aktiiviaineita, jotka on meidän niin kuin elimistön hyvinvoinnille tärkeitä. Ja siitakkeen maku on myös erinomainen, mutta täällä nyt tietysti voi pohjana käyttää siis monennäköistä ihan rouskusta lähtien erilaisia sieniä. No yksi mikä on meiltä puuttuu oikeastaan markkinoilta on tällaiset suolaiset välipalapatukat ja niissähän voidaan niin kuin käyttää sientä myös mukana. Maailmalla on muun muassa suklaapohjaisia tuotteita tehty, jossa on erilaisia sieniä. Siellä on kantarellia ja siitaketta, herkkutattia hyödynnetty makumaailmana. Mutta että suklaa siis on tuolla kaupallisissa tämmöisissä
energia kautta proteiinipatukoissa on semmoinen aika tuttu raaka-aine. Välttämättä suklaata ei edes tarvita, että me voidaan tuoda se sieni myös tällaiseen proteiinipohjaiseen patukkaan, jossa sitten on korostettu sitä proteiinin määrää, että me voidaan se proteiinijauheita sekoittaa ja sitten sitoa ne keskenään kiinteäksi patukkamuodoksi. Ja se sieni voi olla siellä kuivattuna myös mukana siinä rakenteessa. Nämähän on tämmöisiä välipala- ja aterian korvikevalmisteita ja aina sitten tietysti, että mikä on se tavoite, että halutaanko me, että se patukka antaa energiaa, niin yleensä niin kuin nopeasti, niin siinä sitten käytetään hiilihydraatteja paljon, mutta sitten jos me halutaan, että se antaa hitaasti energiaa, niin me käytetään sitten proteiinia siinä ja tehdään tämmöisiä proteiinipatukoita. Ja tosiaan silloin, jos meillä on esimerkiksi, tai halutaan tehdä proteiinipatukka, niin me määritellään, että esimerkiksi 100 grammaan pyritään saamaan 20-30 grammaa proteiinia tai 30-40 grammaa proteiinia. Ja sitten sinne tietysti tulee hiilihydraatteja, se 30-40 grammaa hiilihydraatteja energia määrä mukautuu sen proteiinin mukaan ja sitten niiden muiden raaka-aineiden mukaan. Mutta lähtökohta voi olla se hiilihydraatti tai sitten siinä lähtökohtana voi olla se proteiini. Ja siitä lähdetään sitten reseptiä rakentamaan. No hiilihydraatit, niitä on eniten sokereissa. Esimerkiksi sokereita voidaan lisätä näihin tuotteisiin siirappina tai nestemäisenä sokerina. Tai se voi olla hunajaa tai sitten ihan sakkaroosisokeria tai muita näitä sokerimuotoja. Hiilihydraatteja tulee myös sitten, kun meillä on esimerkiksi viljavalmisteita mukana, vaikkapa näissä patukoissa, esimerkiksi kaurajauhoa tai kauraleseitä. Me voidaan lisätä sinne tärkkelyksiä. Meillä on perunatärkkelystä esimerkkinä, tai sitten meillä voi olla tapiokkatärkkelystä tai maissitärkkelystä. Ja sokereista tosiaan vaihtoehtoja on paljon erilaisia. Meillä on nestemäisiä sokereita, meillä on sakkaroosia, glukoosia, fruktoosia, ksylitolia. No se ksylitoli on tietysti alkoholin sokeri, näitä alkoholin sokereita on muitakin. Siellä on vaikkapa erytritoli ja sitten siirappeja voidaan hyödyntää ja sitten se hunaja vielä siellä lopussa. Meillä monet, niin kuin hunajakin siis koostuu, siellä on useampia näitä sokerilaatuja. Ja toki jos haluaa, niin kuin, että se ei olekaan sen energia tai sen patukan niin kuin tavoite, se voimakas energiansaanti, että me ei halutakaan sinne näitä sokereita, niin sitten me voidaan luoda sillä proteiinilla se energiansaanti siinä ja valita sellaisia vaikkapa näitä alkoholin sokereita, joilla saadaan makeutusta. Mutta välttämättä tosiaan sen patukan ei tarvitse olla makea, vaan me voidaan tehdä niin sanottu semmoinen suolaisen makuinen patukka vaikka, ja välttämättä siinä ei tarvitse olla edes suolaa. No proteiinia me saadaan kasviksista, ne siis, jotka sisältää paljon proteiinia, esimerkiksi hampunsiemenet, hampuproteiini on markkinoilla oleva ostettava valmiste. Kurpitsan siemenissä on paljon proteiinia, voidaan niitä suunnitella siihen raaka-aineeksi. Sitten meillä on nämä spiruliina ja kloreilla, jotka toki tulevat muualta. No toki meille kurpitsan siemenetkin tulee tällä hetkellä niin kuin muualta, että Suomessa ei, vaikka Suomessa ihan mahdollista olisi siis tuottaa kurpitsaa, ja kurpitsan siementä, niin meillä ei näitä siementuottajia vielä ole. Sitten härkäpapujauhe sisältää proteiinia. Herneproteiini on yksi, mitä löytyy markkinoilla ihan pussissa, riisiproteiini. Ja sitten tietysti chian siemenet ja on paljon muitakin tällaisia siemeniä, joita voi hyödyntää proteiinin lähteenä. Näissä, jos on puhdas proteiini, vaikkapa se hamppuproteiini, herneproteiini tai riisiproteiini, on huomioitava se, että siellä on erilaisia makuja. Että herneproteiini tuo vahvasti sitä herneen makua, riisiproteiini on taas todella makea maultaan ja se voi, niin kun, jos sitä liikaa laittaa, niin vaikuttaa, että siitä tulee semmoinen eltaantunut maku siitä tuotteesta. Ja hamppuproteiini taas, siellä on sitä hampun semmoista omaa makumaailmaa. Eli aina näitäkin tietysti lisättäessä raaka-aineena siihen tuotteeseen, niin täytyy huomioida se, että minkälainen makumaailma siitä muodostuu ja sopiiko se sitten niin kuin näiden muiden raaka-aineiden kanssa siihen samaan makumaailmaan. Toki on myös heraproteiini, eli
juuston valmistuksen sivutuotteena syntyy heraa, jota voidaan sitten pakastekuivata. Ja se hera voidaan sitten hyödyntää tämmöisenä proteiinilähteenä vaikka näissä patukoissa. No sitten me halutaan sinne kuituja ja vitamiineja, koska kuitenkin nämä on tarkoitus, niin kuin, että ne on tämmöisiä niin sanottuja terveysvalmisteita. Ja toki niin kuin kaura on yksi, siellä on hyviä aktiiviaineita, kuten myös marjat ja tietysti ne sienet. Ja me voidaan siis lisätä myös suoraan vitamiineja ja kivennäisaineita siihen valmistemassaan. Eli reseptiikassa voi olla esimerkiksi askorbiinihappo, joka on C-vitamiini niin lisättävänä, koska näissä ei enää välttämättä tarvita siis lämpökäsittelyjä sen massan muodostuksen jälkeen. Eli siellä voi olla sitten sellaiset karkeammat raaka-aineet, esimerkiksi esikypsennettyjä tai sieniä voidaan etukäteen paahtaa, jolloin saadaan niihin sitä paahdettua makumaailmaa. No sitten me tarvitaan sinne sidosaineita, eli sidosaine on se, että ne kuivat raaka-aineet saadaan kiinteytymään toisiinsa ja siitä saadaan muodostettua se patukka. Niitä voi olla erilaiset sokerit tai sitten sokerialkoholit, esimerkiksi glyseriiniä voidaan hyödyntää siinä. Tai sitten ne voi olla tämmöisiä osmoosikäsiteltyjä hedelmiä, että näkee aika paljon esimerkiksi aprikoosia voidaan käyttää, johon on imeytetty sokereita, mutta silloin siellä se sokeri on yleensä sakkaroosi, eli perus meidän ruokasokeri. Et sitten näissäkin täytyy miettiä sitä, että jos niin kuin patukka halutaan tehdä esimerkiksi niin, että siellä ei ole lisättyä sokeria, niin sitten siihen voidaan tämä glyseriini esimerkiksi ottaa mukaan, jolla sitten sidotaan ne raaka-aineet toisiinsa. Toki sitten niin kuin viljan osalta, niin kun vilja, esimerkiksi kaura leseen lähtee kypsymään, niin se muodostaa siellä tämmöisiä sidoksia, tai tärkkelys muodostaa sidoksia, kun se käy tietyssä lämpötilassa, että pohjanahan voi olla joku tällainen esimerkiksi perunamaissi tai tapioka tärkkelys, niin kuin kiisselipohja, johon sitten sekoitetaan kuivatut raaka-aineet, mutta sitten se vaatii vielä veden poistoa, että saadaan säilyvyys oikeanlaiseksi, että näissä aina kannattaa sitten testailla aktiivista vettä, eli mikrobeille käyttökelpoista vettä. Ja mikrobeille käyttökelpoinen vesi tarkoittaa sitä, että kun siellä asteikko menee sieltä 0–1, siellä ei ole mitään tämmöistä niin kuin mittayksikköä niillä erikseen, niin 1 tarkoittaa sitä, että se on sama kuin ottaisi vesijohtovettä sieltä hanasta, ja sitten kun sitä aktiivista vettä lähdetään sieltä viemään sinne alaspäin niissä arvoissa, että siellä kun on alle 0,7 se aktiivisen veden arvo, niin siellä ei pysty mikrobit enää elämään, koska niille ei ole käyttökelpoista vettä käytössä. Ja sitä voidaan alentaa kuivattamalla tietysti vettä pois, mutta myös esimerkiksi suolalla ja sokerilla. Et hillon säilyvyyshän perustuu nimenomaan siihen, että aktiivisen veden arvo on saatu sinne alas sen sokerin avulla. No voidaan sitten tietysti just sitä käyttää myös vettä tai esimerkiksi täysmehua siihen muotoiluun, tai se voi olla myös omenamehu, joka on tämmöinen hapaan, että se laskee sitä pH:ta, niin se myös sitten lisää säilyvyyttä, mutta myös sitten toimii siinä tämmöisenä, koska eri pH:ssa olevat raaka-aineet maistetaan hieman eri tavalla, niin sillä voidaan muokata myös sen valmisteen makumaailmaa. Ja sitten tietysti se vesi täytyy katsoa just, tai jos täysmehukin lisätä, niin siinähän on kuitenkin vettä sisällä, niin sitten, että saadaan se aktiivinen vesi riittävän alhaiseksi sen säilyvyyden näkökulmasta. Ja toki on mahdollista myös, että kun sidosaine on lisätty ja muotoiltu se patukan muoto, niin sitten vielä paahdetaan uunissa se valmis patukka tai viedään kuivuriin ja kuivataan siellä, jolloin sitten saadaan se valmiste pikkusen kovemmaksi, jolloin se säilyttää rakenteensa myös hyvin. Joo, säilyvyys on tärkeä asia, eli toi aktiivisen veden määrä kun saadaan alhaiseksi, niin se kuiva valmiste säilyy hyvin, ja sitten me voidaan laskea sitä valmisteen pH:ta, ja voidaan lisätä antioksidantteja, että jos siellä on tämmöisiä hyviä öljyjä, minkä kautta sitä energiaa myös tuodaan,
niin me saadaan ne öljyt säilymään, että ne ei härskiny niin herkästi, kun me lisätään sinne vaikka C- ja E-vitamiinia. Eli nämä hapettumisreaktiot sitten hidastuu. Ja no, kaupallisissa valmisteissa usein käytetään säilöntäaineita, mutta voidaan tehdä myös ilman niitä, ja tosiaan se aktiivisen veden arvo on alhainen ja meillä on siellä niitä antioksidantteja, niin on hyvinkin todennäköistä, että voidaan saada jopa se vuodenkin säilyvysaika, mutta ainakin toi 6 kuukautta. Tuossa nyt on vaan kuva tuosta pH-asteikosta, että mitenkä siellä hapan neutraali ja sitten tuommoinen emäksinen sitten niin kuin muotoutuu siellä asteikolla. No sitten sienistä voidaan tehdä elinmaisia välipalatuotteita, on kuivatut ja maustetut sienet. Mekin ollaan aina tehty tämmöisiä sienijärkyjä, eli tämmöisiä niin kuin lihajärkin korvikkeita, koska ne on myös kasvisruokailijoille soveltuvia. Ja me maustetaan silloin se sienilastu ja sen jälkeen se sitten vielä kuivataan, jolloin me saadaan siitä se makumaailma vielä tiivistymään siihen kuivattuun sieneen. Ja järkysieniksi käy tosi hyvin esimerkiksi herkkutattilastut tai joku kova sienimassa, esimerkiksi lampaan kääpä tai vastaava. Ja tässä nyt on maailmalla olevia tällaisia välipalavalmisteita. Esimerkiksi siitakkeesta on tehty tämmöisiä kuivattuja ja maustettuja, että lakki on kuivattu kokonaan, eikä tuolla crispy crunchy. Ja sitten on tämmöisiä erilaisia maustekokonaisuuksia. Ja sitten on järkyjä tehty, jossa on esimerkiksi valkosipuli ja mustapippurimauste. Ja sitten tuolla oikealla näkyy myös tämmöisiä järkyjä, jossa on niin kuin käytetty erilaisia sieniä pohjalla. Aika useasti siellä se siitakin näkyy, koska sitä viljellään, mutta toki nämä on tosiaan mahdollista tehdä myös sitten näistä luonnon raaka-aineista. No tuossa jo vilahti aikaisemmin toi sienisuklaa, mutta nämä on maailmalla aika kysyttyjä. Toki nuo terveysvaikutteiset sienet, niin kuin pakuri on yksi, mitä hyödynnetään suklaassa, lakka, kääpä ja tällaiset, mutta meillä on mahdollista myös niitä makuja ja terveysvaikutteisia aktiiviaineita tuoda sitten näistä meidän perusmykorritsasienistä, vaikkapa sitä kantarellista tänne. Ja tuossa huomaat, että on tuommoinen sienen muotoinenkin toi suklaa. No makeisissa toki on mahdollista makuja tuoda sienistä muihinkin, kuten toffeeseen, viinikumimakeisiin, lakritsiin, marmeladimakeisiin. Kantarellissa tulee aivan upea marmeladimakeinen, sitä me ollaan aina tehty opiskelijoiden kanssa, että niin kuin näkee ja sen, että niin kuin me voidaan muitakin materiaaleja käyttää kuin marjoja niissä tuotteissa. Mutta toki sitten sienen kanssa voi yhdistää erilaisia yrttejä ja marjojakin, että ei sen sienen tarvitse välttämättä yksinään olla, mutta tässä nyt esimerkkinä näistä sienistä. No mulla on tässä suklaanvalmistusprosessi, jos tehtäisiin niin kuin tällainen esimerkiksi sienisuklaa, ja siellähän siis suklaassa täytyy ensin sen raaka-aineiden sekoituksen jälkeen, jos aloitetaan siis ihan alusta, että meillä on kaakaavo siellä alussa, niin tehdä hyvin monenlaista eri prosessin vaihetta. Siellä on sekoitusta ja hienontamista, sitten skonssausta, uudelleen sekoittamista. Sitten tulee tämä temperointi, eli lämpötilojen avulla saadaan se kaakaavo sieltä muodostamaan uudelleen sen 7 kiden rakennetta. Et kaakaavo on sinänsä hankala raaka-aine, koska sitä ei voi sulattaa ja saman tien valaa uudestaan, vaan jotta me saadaan ne kaikki kiderakenteet sieltä tulemaan niin kuin hyvinä takaisin, niin tarvitaan tuo temperointi. Ja sitten sinne voidaan lisätä erilaisia mausteita ja vakioida se makumaailma. Sinnehän voidaan tehdä siis myös tämmöinen suklaa, jossa sisälle siis tehdään täytemassa. Se voi olla myös esimerkiksi tämmöinen sienihyytelö kenties tai joku muu vastaava, joka sitten tehdään konvehtityyppiseksi. Tai sitten, että se on koko suklaamaassassa mukana. Siis sen jälkeen valleetaan ja annetaan sen jähmettyä sen massan ja otetaan muotista irti ja pakataan ja sitten säilytetään
toki myyntiin se on tarkoitus sieltä sitten saada. Mutta tässä suklaan valmistuksessa on useita tosiaan vaiheita, eli yleensä suklaassa rasvaprosentti on noin 17 tai 18%, ja siellä pyritään sitten tämä valssaus eli sekoitus tuolla valssimyllyllä hienontamaan se massa silleen, että se kidekoko on 10-50 mikronin kokosta, jonka jälkeen sitten sieltä vettä ja epämiellyttäviä aromiaineita haidutetaan pois ja saadaan se rasvaprosentti nousemaan tuonne 2,8-3,4. Ja sitten temperointi on sitä, että jäähdytetään ensin esimerkiksi 2,8 asteeseen, eli silloin eri suklaalajeillekin on näitä eri lämpötiloja, ja sitten lämpötila nostetaan tuonne 30-30,5 asteeseen. Ja aika useasti suklaan valmistus aloitetaan siitä, että meillä on valmiita suklaanappeja, että me ei aloiteta tuolta niin kuin kaakaovoista käsin, vaan suoraan suklaanappien sulatuksella ja sitten tehdään se varsinainen temperointi, eli lyhennetään vähän sieltä alkupäästä sitä prosessia. Ja sitten me voidaan kuorruttaa näitä suklaamassoja ja sitten valaa niitä muotteihin. Tämä prosessi, mikä tässä on kuvattu, niin on tämmöinen vähän isompi prosessi, jossa tarvitaan sitten tämmöistä vähän erikoislaitteistoa, mutta suklaata voi pienessä mittakaavassa tehdä ihan myös käsityönä. Ja silloin me se temperointi tehdään pöydällä, jossa sitten massan lämpötilaa tarkkailemalla niin tehdään sitten se temperointi. No sitten tietysti kun on valettu, niin pyritään jäähdyttämään, ja että se kovettuu siellä se massa siinä muotissa, ja no sitten tietysti prosessissa tapahtuu myös jälkikiteytystä, mutta tuossakin on esimerkiksi suklaatuote, no toki tuossa on tämmöisiä magic mushrooms, joka ei välttämättä nyt ihan ole laillistakaan käyttää, mutta että tumma suklaapaketti. No sitten toffeen valmistus on semmoinen, jossa nämä raaka-aineet punnitaan kattilaan, jossa sitten keitetään sitä massaa ja lämpötila pyritään saamaan tuonne 104-9-104 välillä. Ja sen jälkeen sitten se valmis massa siirretään kulhoon ja sinne sekoitetaan muut raaka-aineet. Sitten se voidaan jäähdyttää ja lisätä aromiaineet ja sitten tuonne vuorattuun vuokaan esimerkiksi painella. Ja näistähän voi tehdä myös tämmöisiä, on semmoisia pallomuotteja, joissa tehdään, tai tikkarimuotteja, joissa tehdään tämmöisiä pallomaisia toffeita. Ja sitten ne voi vielä kuorruttaa tuosta päältä. No viinikumimakeisissa taas siellä on prosessi raaka-aineista sekoituskeitto, sitten on aromien lisäyssekoitusta, sitten on muotitus, jäähdytys, kiteytys, erotus ja kenties rakestus ruumussa, jolla saadaan tuo rakestus siis lisää sinne kirkkautta siihen hedelmäkarkin pinnalle. Ja täällä käytetään glukoosisiirappia, sitten sakkaroosia, dextroosia ja jotakin saostusainetta tai niiden sekoitusta, esimerkiksi liivatetta, arabikumia, agaaria ja tärkkelystä. Ja lisäksi sitten tietysti noita hedelmä- ja kasvitiivisteitä, aromeja, tärkkelystä ja hieman ehkä sitruunahappoakin. Ja täällähän voi niin kuin se sieni olla tässä makumaailmana hedelmien tai kasvistiivisteiden tilalla. No sitten ravintolisät, eli tämmöiset elintarvikkeet, jotka ulkomuotonsa tai käyttötapaansa puolesta poikkeavat tavanomaisista elintarvikkeista. Ja nämä muistuttaa useasti tämmöisiä niin kuin jopa lääkkeitä. Esimerkiksi niiden olomuoto on pilleri, kapseli tai se voi olla uute tai jauhe. Ja näitä säätelee elintarvikelaki ja ne, jotka rupeaa tekemään ravintolisia, niin sitten tuonne ruokavirastolle ilmoittautuu ravintolisätoimijaksi. Tänne täytyy myös laittaa etikettiin sitten ravintolisätuotteille ominaisia tekstejä. Ja niitä voidaan käydä tuolta katsomassa sitten, kun käydään vähän lainsäädäntöä enemmän läpi. No sitten valmisruuat, ne voi olla tämmöisiä
kylmänä nautittavia tai lämmitettäviä tai sitten kuivatuotteita. Esimerkiksi Italiassa on hyvin yleistä, että on tämmöinen niin kuin herkkutatti risotto pakattu samaan pussiin. Eli siellä on riisiä ja kuivattuja herkkutatteja ja kenties sitten muita raaka-aineita, jotka siihen risottoon kuuluu. Ja toki voi olla kylmänä nautittavakin esimerkiksi korealainen tai tämmöinen niin kuin, tai itse asiassa nepalilainen tämmöinen ruokakulttuuri suosii myös tämmöisiä kylmänä nautittavia esimerkiksi valmisruokatuotteita, joissa se voi olla tämmöinen salaatinomainen, johon kun siihen pystyy sitten lisäämään just vihanneksia ja muitakin kasviksia. Tai sitten voi olla toki myös niin kuin perinteinen lämmitettävä valmisruoka, joka sitten pakataan annospakkauksiin. Ja sitten tosiaan nämä kuivavalmisteet voi olla sellaisia, että sinne vaan lisätään vesi ja sen pystyy valmistamaan suoraan vaikkapa siellä maasto-olosuhteissa, tai sitten ne voi vaatia vähän vielä enemmänkin valmistelua ja sinne voidaan sitten lisätä ja tuunata sitä tuotetta, mutta että siellä on useampi raaka-aine kuitenkin samassa pakkauksessa. No sitten juomat on yksi, missä sieniä käytetään. No, esimerkiksi teejuomat. Meillähän on niin kuin pakuritee, joka toki pakuri itsessään ei ole niin kuin sieni, vaan sienen johdannainen, mutta toki siitä puhutaan tämmöisenä sienivalmisteena. No sitten esimerkiksi sienilatte. Herkkutatista on helppo tehdä tämmöinen lattetuote. Me ollaan yleensä niitäkin tehty ja päässyt sitten opiskelijat maistelemaan. Aivan upea tuote. Siinä on kuivattu herkkutattijauho, joka on erittäin hienoksi jauhettu. Ja siitä sitten lähdetään rakentamaan se lattejuoma. No, voi olla myös ihan sienijuoma sinänsä. Me voidaan puristaa myös tältä sienistä nesteitä ulos tai uuttaa niitä nesteeseen. Ja se voi toimia myös mausteena juomissa. Ja toki sitten esimerkiksi alkoholijuomat voi olla yksi. Nyt on muun muassa kehitteillä esimerkiksi sieniolut, jossa sitten tuodaan siitä sienestä paitsi tämmöisiä aktiiviaineita sinne olueeseen, niin myös makumaailmaa. Siinä oli sienistä ja seuraavaksi me siirrymme sitten katsomaan vähän yrttejä. Mä aukaisen tuolta sen yrttiosion. Oliko tuosta kysymyksiä? Jäikö joku mielen päälle? Että... Eipä mulle ainakaan tullut mitään tässä hetkessä mieleen. Että... Joo. Voi toki kysyä myöhemminkin. Joo. Mutta sitten me siirrytään tosiaan näihin yrtteihin. Me ollaan käyty nyt marjoja ja sitten me on sieniä käyty ja nyt mennään sitten yrttien jatkojalostukseen. Ja täällä tietysti yrteissä niin juomat on yksi sektori, jossa yrtit näkyy aika runsaasti. Niistä yleensä tuodaan makua sinne, mutta ne voi olla myös niin kuin, että ne tekee sen koko maun yleensä tai sillä tavalla, että siellä esimerkiksi voi olla tietysti marjapohja ja sitten se yrtti mukana, mutta sitten voi olla pelkkä yrttikin. Ja juomapuolella on tosi paljon mahdollisuuksia, paitsi niin kuin esimerkiksi alkoholittomissa tai tämmöisissä kuplivissa juomissa, mutta myös toki siellä niin kuin alkoholien puolella. Ja siellä kun mennään näihin väkeviin alkoholeihin, niin siellä sit pystyy käyttämään myös sellaisia raaka-aineita, jotka ei välttämättä ole siis sallittuja näissä muissa juomissa. Ja nämä juomat ovat elintarvikkeita ja ne eivät ole siis ravintolisia. Joten täytyy aina tarkistaa sitten luonnonkasveista se, että onko se sallittu niin kuin tämän tyyppisessä käytössä. Ja tosiaan siellä sitten esimerkiksi mesiangervon osalta on tullut nyt helpotuksia, että aromilainsäädäntö on tuonut sinne mahdollisuuksia sitä kautta, että tämmöisiä kuplivia alkoholittomia juomia, niin siellä voidaan käyttää aromina sitä mesiangervo-uutetta, mutta mesiangervo-uutteesta ei saa tehdä muita juomia tai mesiangervoa käyttää makuna muihin juomiin. Nämä saattaa olla hyvinkin tämmöisiä tarkkoja ja yksityiskohtaisia sitten nämä säännökset. No, juomat luokitellaan sillä tavalla, että on nämä alkoholipitoiset juomat ja sitten on alkoholittomat juomat.
Ja alkoholipitoisuus siellä on nämä fermentoidut juomat, jossa on olut ja viini siellä alla. Sitten on tislattuja, brändi, gini, rommi, vodka, viski. Eli nämä on nyt niitä vahvempia juomia, joissa sitten se lainsäädäntö on pikkusen erilainen kuin täällä esimerkiksi olut- ja viinipuolella. Ja sitten on erilaiset koktailit. Toki luonnontuotepuolen yrittäjät valmistaa aika paljon näitä alkoholittomia juomia, joissa sitten voi olla se rooli sellainen, että se on tämmöinen piristävä juoma tai virkistävä tai ravitseva. Eli voidaan tehdä terveysjuomia, smoothie-tyyppisiä juomia, tai sitten meillä voi olla tämmöinen kupliva juhlajuoma, niin kuin kuusenkerkkästä esimerkiksi on tehty. Tai herukan lehdestä. Se luetaan kuitenkin vielä sinne, vaikka sen herukanlehti käytännössähän se tulee tuolta viljelyn puolelta niin kuin herukkalajikkeista, niin siitä puhutaan vielä myös luonnon raaka-aineena, koska sitä kasvaa myös luonnonvaraisena. Mutta että monennäköisiä juomia pystytään ja niissä hyödyntämään just yrttipuolta. No sitten yrteistä ehkä tuttuja on mausteet ja suolat myös, ja niissä kanssa perusperiaatteet on hyvin samanlaisia kuin tuolla selostin sienipuolella. Eli siellä ensinnäkin voidaan tehdä se kuivaus ensin ja sitten sekoittaa ja pakata. Ja tokihan täälläkin niin tämä pakastekuivaus on tulossa vahvasti, eli saadaan niin kuin ne aromiaineet, maku säilymään paremmin kuin tuolla lämminilmakuivauksessa, mutta kyllä meillä vielä lämminilmakuivaustakin tehdään, että ei se missään tapauksessa ole vielä hävinnyt kokonaan, mutta sitten kun pakastekuivanten hinta alkaa tulla alas, niin todennäköistä voi olla, että lämminilmakuivaus sitten korvautuu kokonaan tuolla pakastekuivauksella. Ja täältä voidaan myös sitten tietysti luonnonyrttejä käyttää osana maustesekoituksia. Nyt kun käytiin sitä uuselintarvikeasetusta läpi, niin siellähän oli tämä maustekäyttö tämmöinen Suomen helpotus. Eli siellä voidaan sitten niitä kasveja, vaikka niillä ei olisi elintarvikestatusta, niin niistä tehdä sitten mausteita ja mausteseoksia. Mutta toki sitä maustetta pitää pystyä sitten käyttämään siinä käyttötarkoituksessaan, että siellä ei ihan kuitenkaan voi niin kuin sekoitella kaikkea mahdollista keskenään, vaan ja toki sitten tämä makumaailma haetaan, esimerkiksi tehdään joku kalamauste, riistamauste, kasvismauste, tämän tyyppisiä mausteseoksia. No sitten on näissä suolatuotteissa niin on mahdollista käyttää muitakin niin kuin suolapohjaa kuin tuo natriumkloriidi, joka on se meidän nykyinen ruokasuola. Ja sitähän löytyy siis myös merisuolana, eli se on samaa natriumkloriidia. Ja sitten tämä Himalajan suola, jossa on tämmöisiä hiven- ja kivennäisaineita tuomassa värimaailmaa siihen, niin se on myös natriumkloriidia. Mutta sitten jos me puhutaan, että mikä on terveellistä suolaa, niin natrium on se, joka on se haitallinen. Eli silloin se suolatuote voi olla muodostunut kaliumkloriidista. Voidaan käyttää myös magnesiumpohjaista suolaa ja myös sitten niin kuin kalsiumisuolaa. Eli näitäkin tietysti on mahdollista niin kuin joko 50-50 esimerkiksi ottaa natriumkloriidi, kaliumkloriidisuola tai sitten niin kuin pelkästään siitä itsestään, mutta sitten näissä muissa suolavalmisteissa on se ongelma, että niissä on karvasta ja kitkerää makua, että sitä ei helposti saa niin poistettua. Eli siellä täytyy sitten lähteä rakentamaan sitä tuotetta sillä tavalla, että se peitetään se karvaus jonkun toisen vahvan raaka-aineen maulla esimerkkinä. Jodia suolaan voidaan lisätä, mekin ollaan tehty semmoisia suolavalmisteita, mutta se suositus on tosi pieni, eli 25 mikrogrammaa grammaan, ja se tarkoittaa niin kuin todella pientä määrää, jopa sellaiseen, kun tehdään joku 30 kilon sekoitusmassaa. Ja että se saa tasaisesti, niin siihen tarvitaan tämmöisiä sekoitustynnyreitä, joilla nämä kuiva-aineet niin pyöritellään jonkun aikaa, että saadaan se massa sekoittumaan tasaisesti. Me voidaan suolan makua tuoda
tuotteisiin, kaikilla luonnonraaka-aineilla, jotka on siis sallittuja näissä tuotteissa, niin oksaalihappoa sisältävistä kasveista. Ja meillähän siellä esimerkkinä on käenkaali, jossa on oksalihappoa. Mustikan lehtikin itse asiassa sisältää oksalihappoa. Nyt mustikan lehdestä muistaakseni se oli ravintolisäkäyttö pelkästään, että sitten sitä ei voi tuoda niin kuin elintarvikkeeksi. Mutta sitten siellä on niittysuola heine, jonka lehdet on hyväksytty elintarvikekäyttöön, niin se on yksi tämmöinen, jota käytetään myös sitten oksaalihappoa tuottavana kasvina suolavalmisteissa. Ja näillähän voidaan tietysti sitten, jos meillä on pohjanatriumkloridia, niin vähentää sen natriumkloridin määrää ja sillä tavalla sitten vaikuttaa siihen suolan käyttöön. No sitten nämä makeutusaineet yhtä lailla on täällä yrteissä, siellä sakkaroosit, glukoosit, fruktoosit, sitten nämä erilaiset alkoholinsokerit. No meillä on myös makeutusaineita, siirappeja, hunajaa, jota voidaan hyödyntää ja sinne voidaan sitten sekoittaa sitä makumaailmaa sinne sokerin sekaan tai sitten kuivata myös sen sokerin kanssa. Et siinäkin tapauksessa olisi hyvä, että siellä olisi siinä kuivausvaiheessa esimerkiksi se raesokeri, joka sitten sekoitetaan sen tuoreen kasvinosan kanssa ja sitten kuivataan siellä kuivurissa. Ja näissä on siis oltava vielä lämmin ilmakuivuri, koska tavoite on, että siellä tapahtuu se osmoottinen reaktio, eli sieltä sokerista siirtyy myös sinne itse kuivattavaan raaka-aineeseen makeutta, mutta sitten sitä kuivattavasta raaka-aineesta siirtyy makuja sinne sokerikiteen sisälle. Ja se ei onnistu pakastekuivauksessa, että näitä tehdessä niin tarvitaan sitten se lämmin ilmakuivuri. No tuossa oli ne makeutusaineet, mitkä vilahti yhtenä sanana, niin niitä on paljon erilaisia, ne on E-koodattuja. Eli meillä on muun muassa tämä asesulfaami K, se on noin 100-2 kertaa makeampaa kuin sokeri. Siellä on näitä hyväksyttäviä saantisuosituksia painokiloa kohti. Tällä on 9 milligrammaa kiloa kohti vuorokaudessa. Ja juomissa saa käyttää tätä asesulfanikoota tuon 350 milligrammaa litrassa. Ja tällaista juomaa siis voi tuommoinen 60-kiloinen aikuinen juoda noin 1,5 litraa päivässä. Ja näitä käytetään aika useissa semmoisissa ksylitolpohjaisissa tuotteissa. Ne voi olla esimerkiksi aromin vahventeena tai sitten makeuttamassa lisää sitä. Mutta tässä siis tällaisia niin kuin taulukkoja näistä makeusasteista löytyy myös, eli niihin voi sitten, tai sieltä voi ruveta katsomaan, että miten paljon suhteessa sakkaroosiin esimerkiksi on, niin kuin tässä on verrattu, niin se makeusaste. Ja siitä voi sitten päätellä vähän käyttömääriä myös, että me ollaan totuttu kuitenkin sen sakkaroosin makeuteen, niin mitä se tarkoittaa sitten, jos me tuodaan sinne joku muu. No aspartaamiahan meillä on makeutusaineena muun muassa semmoisena pieninä niin kuin pillerimuotoisina tabletteina, joita voi sinne kahvin ja teen sekaan laittaa. Täälläkin on ylin hyväksyttävä saanti 40 milligrammaa kiloa kohti vuorokaudessa. Eli 60-kiloinen aikuinen voi juoda siis 10 litraa aspartaamilla makeutettuja juomia päivässä. Ja EU:ssa on vielä sallittu sitten tämmöiset johdannaiset, kuten neotaami ja advantaami, joita voi käyttää sitten myös täällä makeutuksessa. Sitten on sukraloosi, joka on 500-600 kertaa makeampaa kuin sokeri. Painokiloa kohti sitä voi käyttää 15 milligrammaa kiloa kohti vuorokaudessa. Ja esimerkiksi sitä käytetään maustetuissa hapanmaitotuotteissa, joissa suurin sallittu määrä on tuo 400 milligrammaa litrassa. Ja esimerkiksi jos rahkassa on tämä määrä, niin 60-kiloinen voisi syödä päivässä 2 litraa, eli 12 pikarillista rahkaa. Tuskin kukaan päivässä nyt noin paljon siis yleensäkään kyllä syö rahkaa, mutta tokihan täytyy muistaa, että näitä voi tulla sitten muistakin ravinnon lähteistä, ei pelkästään nyt yhdestä. No sitten stevia on semmoinen, josta on hyväksytty toi stevioliglykosidi. Sitähän on myynnissä stevioliglykoosidina tuolla kaupoissakin. Stevia on kasvi, joka meillä menestyy tämmöisessä tai kasvihuonetuotannossa. Varsinaisesti tuon stevian lehteä ei ole hyväksytty käyttöön, vaikka se onkin todella myös makea. Eli olisi aivan ihanaa, että jos meillä olisi tämmöinen
kasvimateriaali, jolla me voitaisiin se makeutus tuoda, mutta sitä ei ole vielä hyväksytty. Ja ylin hyväksyttävä saanti painokiloa kohti tässä on 4 milligrammaa vuorokaudessa. Ja sitten esimerkiksi virvoitusjuomissa näkee tätä stevia-glykosidia makeutusaineena, niin siellä se on 80 milligrammaa litrassa sallittu määrä. Eli tällaista juomaa toi 60-kiloinen voisi juoda 3 litraa päivässä. No sitten ksylitoli, eli niin sanottu koivussokeri, on tuttu sieltä purukumeista, eli se on yhtä makea kuin sokeri, sille ei ole ylärajaa päivittäiselle saannille, ja sitä toki valmistetaan kemiallisesti tuolta koivun kuituaineesta, ja sitten kun sitä keinotekoisesti tehdään, niin toki siellä on sitten monia muitakin raaka-aineita. Nyt taisi olla jopa joku innovaatio, että kaurasta oli eristetty ksylitoli tai valmistettu ksylitolia. Ja täällä on näitä terveysväitehyväksyntöjä. Ksylitolilla ehkä sellainen, mikä monellakin tämmöisellä alkoholin sokerilla voi olla, on se, että se on tämmöinen niin kuin vatsan toimintaa aktivoiva. Eli se voi sitten löysentää niin kuin ulostetta, eli aiheuttaa ripulia, laktaattinen vaikutus. No sitten me voidaan makeutuksessa toki käyttää siirappeja, joissa ne on niin jo omia tuotteita sellaisenaan, mutta esimerkiksi luonnonraaka-aineista me voidaan tehdä voikukkasiirappi tai kuusenkerkkäsiirappi ja sillä sitten maustaa näitä tuotteita. Näitähän voi myös tämmöisiä siirappipohjia käyttää myös tuolla, kun käytiin ne välipalapatukat läpi. Ja nehän voi olla myös niin kuin yrttipohjaisia ne välipalapatukat, että mä nyt otin vaan ne esille siellä sienien kohdalla, koska siellä olisi vielä niin kuin sitä innovaatiota ja tilaa niin kuin markkinoille viedä vähän erityyppisenä, koska näitä makeita patukoita on niin paljon. No sitten hunaja on yksi, että jos hunajaa on saatavilla, niin hunaja voi olla myös näissä yrttituotteissa sitten maustamassa sitä. Ja sitten on maustettu nestesokeri, jota voi myös sitten hyödyntää. No yrteistä ehkä myös tuttuja on viherjauheet, toki ne ravintolisäpuolella voi esiintyä tuommoisena kapseleina. Viherjauheita toki voi käyttää niin kuin vaikka sellaisenaan jogurtin tai puuron päälle, tai niillä voi maustaa keittoja tai muita tämmöisiä annosruokia. Yrteistä on sinänsä helppo tehdä ja yrttisekoituksia voi näihin viherjauheisiin rakentaa. Ja hienoksi, tai siis kuivattu ja hienoksi jauhettu, tai viherjauhoita voi tehdä myös sillä tavalla, että ensin tehdään vaikka se yrttitäysmehu, joka kuivataan sitten viherjauheeksi. Että näitä tapoja on myös erilaisia tuotteistaan. Sitten yrttiöljyt on yksi, mitä näkee oikeastaan viljelystä yrteistä tuolla kaupan hyllyillä aika paljonkin, ja se kertoo siitä, että niillä on markkinoita. Mutta myös luonnontuotepuolella niin me voidaan meidän luonnon kasveja hyödyntää maustamisessa. Ja no, ehkä helpoin nyt on tässä esimerkkinä sanoa toi kerkkäöljy, eli tämä yrttiöljy voidaan tehdä joko kylmä- tai lämpöuutoksena sillä tavalla, että jos me vaikka nyt sitä kerkkäöljyä ruvettaisiin tekemään, niin lämpöuutoksena me otettaisiin sieltä joku öljypohja. Se voi olla oliiviöljy, aurinkokukkaöljy tai rypsiöljy tai ihan mikä öljy tahansa. Ja siihen sekoitetaan sitten esimerkiksi 1:20, vähän riippuen siitä yrtin niin kuin makumaailmasta, että onko se miten vahva, niin sitä kasvimassaa. Ja haudutetaan sitä 80 asteen lämpötilassa noin 2 tuntia, jonka jälkeen sitten se voidaan siivilöidä se yrtti pois sieltä ja öljy pakata ja jäähdyttää. Että hyvin helppo tehdä. Tai sitten voi olla myös yrttiöljy, jonne jätetään sitten joku tämmöinen luonnon yrtti. Esimerkiksi, no sitten täytyy katsoa, tai olisi hyvä niin kuin katsoa, että se on kuiva yrtti, eli siellä ei sitten siihen öljyyn sieltä rupeisi erittymään vettä, koska se vesi sitten erottuu ja faasiutuu siellä lopputuotteessa omaksi kerroksekseen.
niin esimerkiksi pakastekuivattu kuusenkerkkä, niin se voidaan upottaa tuonne öljyyn. Eli otetaan tai ostetaan jotakin öljyä, vaikka tynnyri, pullotetaan öljy, jokaiseen pulloon vaikka 1 kuusenkerkkä, joka on pakastekuivattu, ja annetaan varastossa vähän aikaa sen uuttua ja sen jälkeen myynti. Et näissä on niin kuin tosi helppo tämä tuotantoprosessi, ja silti niin asiakkaat on valmiita niin kuin maksamaan siitä huomattavasti enemmän siitä maustetusta öljystä kuin että se olisi tämmöinen blankkoöljy. Toki siellä voidaan käyttää muitakin mausteita. Tuossa kuvassa nyt on pippureita ja valkosipulia lisäksi, että se luonnon raaka-aine voi olla vain yksi. Et öljyssäkin sitten kun niitä tuotteistetaan, niin ne kannattaa sitten vähän miettiä, että mihin käyttötarkoitukseen, että onko se salaattiöljy, jolloin me haetaan niin kuin niille kasviksille sopivia makumalmia, onko se lihalle tarkoitettu öljy, tai kalalle tarkoitettu öljy, niin me haetaan taas erilaiset kasvit sinne maustamaan sitä öljyvalmistetta. Eli nyt sitten näissä öljyissä, kun voidaan tehdä tosiaan se kylmäuutos tai lämpöuutos. Kylmäuutos on sellainen, jossa sitten se öljy on pidemmän aikaa esimerkiksi huoneen lämpötilassa, ja silloin puhutaan viikoista tai jopa kuukausista. Me voidaan tehostaa näitä kumpaakin uutosta sillä tavalla, että me lisätään sinne painetta, jolloin se paine edesauttaa sen kasvin solusisällön purkautumista sinne öljyyn, eli niiden makujen siirtymistä sinne öljyyn. Me voidaan käyttää ultraääntä, esimerkiksi ultraäänialtaita, niitä on saatavilla ihan tuolta marketeistakin, niin niitä voidaan hyödyntää, ja siellä voidaan tehdä tai määrittää myös lämpötila, että me voidaan vaikka lämpötila nostaa 40 asteeseen, jolloin se uuttuminen vauhdittuu jonkun verran, mutta se ei häiritse sitä öljyn niin kuin säilymistä. Eli nythän sitten mitä enemmän lämpöä käytetään, niin sitä nopeammin myös öljy lähtee hapettumaan, eli käytännössä härskiintymään. Ja se tietysti olisi toive, että me saataisiin se öljy myös pysymään kauppakuntoisena mahdollisimman pitkään. Sitten näissä uutoksissa voidaan hyödyntää mikroaaltoja. Niitä voi testailla esimerkiksi ihan siellä kotimikroaaltouunissa, mutta sitten tähän kaupalliseen tuotantoon on saatavilla omia laitteita, joissa sitten nämä mikroaallot vähän eri tavalla syötetään sinne uutettavaan raaka-aineeseen tai siihen massaan, eli siihen uuttoaineeseen ja sitten siihen makua antavaan raaka-aineeseen. No sitten yrttietiikat on yksi, mitä käytetään jonkun verran. Ja sekä kemikaalipuolella että täällä elintarvikepuolella yrttietiikathan on hyvin vahvasti tulleet tuonne siivousaine ja näihin niin kuin pesu- ja huuhteluaineisiin niin kuin vaatteiden puhdistuksen puolelle, mutta yrttietiikkaa voidaan valmistaa myös joko lämpö- tai kylmäuutoksena, ja siellä voidaan myös sitten hyödyntää noita paineita tai ultraääntä tai niitä mikroaaltoja. Eli käytännössä uuttoaineena on etiikka tai etiikkavesiseos. Siellä voi olla myös sitten esimerkiksi omenaviinietikka tai valkoviinietikka tai punaviinietikka pohjalla, jolloin saadaan tämmöisiä hienompia etikkavalmisteita. Ja sitten valitaan sinne vaikka se kuusenkerkkamauksi, ja näitähän voi käyttää sitten jopa suoraan esimerkiksi salaatin kastikkeina tai tuomaan sitä hapan imeellä vaikutusta esimerkiksi sinne valmistettaviin annoksiin tai vastaaviin, että näitä voi kehittää niin kuin ravintolasektorille tai sitten kotitaloussektorille käytettäväksi erilaisissa ruoanvalmistusvaiheissa, tai jopa sitten ihan niin kuin säilöntään, että voidaan tehdä valmis tämmöinen säilöntäliuos, jossa makumaailma on valmiina ja sitä lähtee myymään sitten kuluttaja-asiakkaille. Täälläkin tosiaan oli nämä samat, eli mä en näitä nyt sen enempää tuossa kävin jo ne läpi. Mutta sitten yrteissä on mahdollista myös viljavalmisteet ja niin yrttien yhdistäminen niihin. Ja siellä toki jos haluaa tehdä tällaisia muotoon niin kuin laitettuja vaikkapa muroja tai granuulatuotteita tai muita tällaisia esimerkiksi aamupalan yhteydessä hyödynnettäviä valmisteita, niin
niin sitten tarvitaan tämmöistä extruderilaitetta, jolla se muutos saadaan aikaiseksi, mutta toki pienessäkin mittakaavassa voidaan tehdä vaikka semmoisia niitä granulavalmisteita. No, täällä on mahdollisia just puurojauheet. Esimerkiksi voidaan yhdistää viljaa, siemeniä, marjoja, yrttejä. Näitä voisi olla enemmänkin, vaikka markkinoilla meillähän on nämä isot toimijat ovat laskeneet tällaisia sekoituksia aika paljon markkinoille. Meillä ei hirveästi ole tämmöisiä pientuottajia, mutta jos on esimerkiksi mahdollista ostaa kotimaista viljaa vaikka lähimyllystä tai lähituottajalta, niin ne soveltuu hyvin tänne. No sitten on mysli, joka on helppo tehdä. Siinä on myös sekoituksena yleensä viljaa ja sitten jotakin marjoja ja yrttejä. Ja sitten granola on semmoinen, mitä me ollaan aika useasti tehty myös noissa työpajoissa, joissa sitten niin kun pystytään makua tuomaan sieltä. No näihin voisi tietysti laittaa sieniäkin, mutta ainakin marjat ja yrtit. No sitten jauhoseokset. Nokkoslettujauhe oli meillä aika suosittu myyntituote aikoinaan. Ja toki sitten siellä on niin kuin se, että lisäät vain veden, niin sä sitten pystyt tekemään vaikka maastossa ne letut. Tämän tyyppiset toki jauhoseoksia voisi olla vaikka sämpyläjauheseos. No sitten erilaiset leivonnaiset ja leipävalmisteet, mihinkä yrttejä on mahdollista laittaa. Ja tietysti myös näissä voidaan hyödyntää hyvin myös erilaisia sivuvirtoja, mitä tulee vaikka siellä prosessissa. Vaikka tuolla myslissä ja granolassa voi olla esimerkiksi sitä marjan puristuskakkua, joka on kuivattu, kun sieltä on otettu täysmehu. Eli nythän pyritään niin kuin täällä tuotannon puolella siihen, että kaikki pyritään niin kuin käyttämään 100%, että sieltä ei tule sitä jätevirtaa mihinkään suuntaan, vaan niin paljon kuin vaan mahdollista niin tuotteistetaan. Ja se on niin kuin lisäarvo asiakkaalle, mutta se on myös kannattavuuskysymys myös sille tuottajalle, että kaikki raaka-aineen osat sitten markkinoille jollakin tavalla. No sitten makeiset, ne tuli tuolla sienipuolella jo esille, mutta samoja makeisia, niin siellä voidaan tehdä yrteistäkin. Esimerkiksi marmelaadimakeisia ollaan tehty suoraan luonnonyrteistäkin, että siellä voidaan sitten hyödyntää. Tietysti ne täytyy olla myös elintarvikekelpoisia, että niitä voidaan tänne makeismaailmaankin laittaa. Sitten maitovalmisteet, eli esimerkiksi jäätelöt on sellaisia jäätelöprosesseja ollaan työstetty ihan tilamaidosta lähtien. Niin siellä tietysti marjat näkyy tosi hyvin jo nykyisillä markkinoilla, mutta yrtit kyllä on mahdollista tuoda tänne myös. Ja sitten oikeastaan niin kuin kuluttajat hyötyy tai oikeastaan niin kuin haluavat ostaa sellaisia tuotteita, jossa on jotain erikoista tuotu. Eli se herättää huomion siinä alkuvaiheessa. Sen täytyy toki olla hyvän makuunenkin. Mutta ihan hyvin niin kuin luonnon yrteistä ne saataisiin tänne hyvin monennäköistä makumaailmaa tänne jäätelömassoihin. Ja toki ne voi olla myös sekoituksia, että siellä on sitten marjaa ja yrttiä tai sitä sientäkin. Eli se voi olla vaikka kantarellin jäätelö, jossa sitten kantarellin paloja ollaankin syötetty tänne kuivattuna tänne massaan ja se antaa sitä makumaailmaa. Tai kuusenkerkkäjäätelö ehkä yrteistä on nyt semmoinen hyvä esimerkki, mitä markkinoilla on jo. Ja se voidaan tehdä usealla tavalla, joko siellä sen maidon prosessointivaiheessa keittää siitä maidosta ja kuusenkerkäistä semmoinen uuteseos, johon se maku tulee, tai sitten lisätä esimerkiksi sitä kuusenkerkkäjauhetta tuonne jäätelömassaan. Toki täälläkin jäätelöpuolella on tullut vahvasti markkinoille nämä kasvispohjaiset jäätelöt, ja siellä sama juttu, että siellä voidaan sitten tietysti maustaa näillä luonnontuotteilla näitä kasvispohjaisia, ne soveltuu erinomaisesti myös sinne. Ja siellä voi olla pohjana esimerkiksi vaikka se kauramaito tai joku hamppumaito tai vastaava, joka tuo sitten oman makumaailmansa toki siihen lopputuotteeseen. Mutta sitten myös jäätelöiden lisäksi tietysti jogurtit, sitten viilit, erilaiset voivalmisteet, juustot, esimerkiksi kovat juustot, tuorejuustot tai levitteet. Ja jos te saatte esittää sitten niihin työpajoihinkin toivomuksia, että jos haluatte vaikka tehdä jotain jogurttia, niin on mahdollista, että tehdään esimerkiksi ja maustetaan luonnontuotteilla. Ja me pystytään siinä, kun teillä on
kuitenkin suhteellisen pitkät ne lähijaksot, niin myös sitten odottamaan sitä. Näissähän tulee toi fermentoituminen, jolla näitä valmistetaan, eli sinne syötetään maitohappomikrobeita, niin me keretään kyllä se prosessi käydä läpi. Eli näissä on sitten mahdollisuuksia tai lähteä näitäkin tuotteistamaan teidän kanssa. No sitten pestot, ehkä semmoinen, mikä nyt oli mediassa hyvinkin paljon esillä, oli kuusenkerkkäpesto, joka on tullut markkinoille ja näyttää kuitenkin siellä ihan hyvin pysyvänkin, mutta pestojahan voidaan tehdä muistakin luonnonraaka-aineista. Ja tokihan näihin joudutaan siis syöttämään niin kuin sen luonnonraaka-aineen lisäksi muitakin. Ja esimerkiksi se valkosipuli kuuluu sinne pestoon tai sitten siellä nämä erilaiset parmesaanijuustot kuuluu näihin pestoihin. Mutta toki tällaisia levitteitä, niin kuin pestotyyppisiä levitteitä voidaan valmistaa muullakin tavalla, että siinä on myös yksi sellainen hyvä tuote. Toki säilyvyys ei ole kauhean pitkä, erityisesti jos siellä nyt on tämmöisiä maitovalmisteita mukana, mutta mielenkiintoisia tuotteita niin kuin lisäksi. Nyt me voitaisiin pitää tauko, eli kello on nyt 10 vaille about, niin tullaan tuossa 6 maissa takaisin, niin mä rupean käymään sitten tuota kuivausta läpi.